mulla on tosi hyviä uutisia. Veti is back. Ei oo. Ja mä oon back tällä kanavalla. Ja tänään tulee... Sä näy siinä. Tänään tulee kaksi uutta videoa. Kaksi uutta videoa. Ensimmäinen video. Lattialavaa. Niin, ensimmäinen video on Ding Dong Ditch. Niin, ja Ding Dong Ditch video. Sitten Ding Dong Ditchistä tulee niin ekstra oikeasti. Se on pakko katsoa. Kaikki tykätkää siitä. Mun pitää näyttää hyvältä. Kaikkien pitää tykkää siitä Ding Dong Ditch videosta. Ja meidän pitää saada 50 seuraajaa, että me voidaan tehdä liveä. Niin, elikkä smash that subscribe. Smash that subscribe button. I'm a kitty cat. Me voidaan ottaa teille live-streamia, jos te annatte meille. I'm a kitty cat. I'm a kitty cat. Niin. Yhteistyössä Saippuan kanssa. Ei edes ole. Onhan. Ei ole. Eikä yhteistyössä ton pakastimen kanssa. Tätä voi juua. Toitanko? Anna. Mä haluan Anna. Anna! Go. Eikö? Tää olisi niin hullu, jos ottais tän pois tästä. The OG-kanava is back. Ai. The OG-kanava. Mä muistan, mä oon ehkä viimeksi ollut videolla joskus Italiassa ehkä. Kuka muistaa sen OG-video? Me aloitettiin tää juttu 3 vuotta sitten. Ja mä oon nyt periaatteessa 10 ja toi on 11 periaatteessa. En oo, mä oon 10. No, mä täytän heinäkuussa 10. Mä täytän seukki talvena 10. Ei kun... Mä täytän heinäkuussa 10 ja mä oon hetken katon, toi mun pikkuserkku, niin mä oon... No ei, kun mä oon sun iso väli. Niin mä oon tonkaan hetken samanikäisiä ja sitten siitä tulee 11-vuotias. Aika menee nopeasti. Okei, smash that like button. Like this, look. Smash that. Okei, you have to smash that. Okei. Tää video on nyt tässä. Nähdään Ding Dong Ditch ja Lattialava videossa. So...